Seuraavaksi aiheena olisi sitten tuhkarokko ja MPR-rokotusasiaa. Ja äänessä on nyt tällä hetkellä sitten asiantuntijalääkäri Ulpu Elonsalo. Ja minun tarkoituksenani on kertoa ja muistuttaa nyt tästä tuhkarokosta. Juuri äsken kuulimme Taneli Puumalaisen esityksen siitä, että meidän MPR-rokotuskattavuus ei oikein ole tällä hetkellä sellaisella tasolla kuin sen pitäisi olla, jotta tuhkarokko kunnolla voitaisiin pitää pois Suomen maasta ja epidemiat ehkäistä. Miksi me rokotamme tuhkarokkoa vastaan johtuu siitä, että se on erittäin herkästi tarttuva tämmöinen hengitysteiden virusinfektio, johon myös liittyy sitten ihottumaoireita. Ja tässä on vähän kuvattu tässä ensimmäisessä diassa niitä, että mitä ne on ne tuhkarokon oireet. Että semmoinen henkilö, joka ei ole nähnyt aikaisemmin tuhkarokkoa, niin on hyvä kerrata sitä, että miltä se näyttää, jotta sen sitten mahdollisesti osaisi niin kuin nopeasti tunnistaa, mikäli sellainen ihottumaoireinen ihminen tulisi vastaanotolle, jossa heräisi sellainen ajatus, että voisiko tämä olla tuhkarokkoa. Ja tämä on tosiaan taudeista kaikkein tarttuvimpia, sillä yksi sairastunut voi tartuttaa jopa 15-18 henkilöä. Verrattuna esimerkiksi influenssaan, niin tämä tartuttavuusluku on huikeasti suurempi, sillä influenssassa yksi influenssapotilas tartuttaa keskimäärin 1-2 muuta ihmistä. No jos me emme rokottaisi niin tuhkarokkoa vastaan niin rokottamattomassa väestössä, niin käytännössä katsoen kaikki lapset sairastaisivat tuhkarokon jossain vaiheessa elämää, ja yleensä siellä ihan varhaislapsuudessa. Ja tähän ei ole olemassa tähän tuhkarokkoon viruslääkettä, joka tepsisi siihen, että hoito on aina oireenmukaista. Vaarassa ovat erityisesti immunipuutteiset ja ne, jotka eivät ole siis ehtineet vielä rokotusikään tai ovat muusta syystä rokottamattomia. Ja heillä on todellinen vaara sairastua siihen tuhkarokkoon. Ja tuhkarokko itsessänsä, vaikka siitä aina sanotaan, että se on tämmöinen lasten rokkotauti, niin se voi olla siis vakava. Siihen liittyy merkittäviä jälkitauteja, vammautumisia ja se voi jopa tappaa. Ja se tappaa edelleen ei pelkästään kehitysmaissa, vaan myös kehittyneissä maissa. No, pieni globaali näkökulma tähän tuhkarokkorokottamiseen. Sitä esiintyy siis maailmanlaajuisesti ja se on ollut yksi merkittävimmistä lapsikuolleisuuden aiheuttajista. Että 2000-2015 välillä niin tuhkarokkorokotuksilla saatiin merkittävä vähenemä kuolemiin. Estettiin arviolta 20 miljoonaa kuolemantapausta, tuhkarokkoon kuolemantapausta. Ja vuodelta 2005 voisi ottaa muutamia tämmöisiä lukuja myös esille, että 25% maailman lapsista sai tuona vuonna jo yhden annoksen tuhkarokkorokotetta yhden vuoden ikään mennessä. Mutta silti maailmalla esiintyi vielä yli 130 000 tuhkarokkokuolemaa sinä vuonna. Joka päivä se tarkoitti, että joka päivä sinä vuonna kuoli noin 370 ihmistä ja joka tunti noin 15 henkilöä tuhkarokkoon. Tuhkarokko ei siis ole mikään vaaraton lastentauti. Jälkitaudeista tyypillisiä sille ovat välikorvan tulehdukset, poskiontulo- ja keuhkoputken tulehdukset. Myös keuhkokuumeet ovat hyvin yleisiä. Mutta sitten ne vakavammat jälkitaudit ovat aivotulehdus eli enkefaliitti, noin yksi tapaus 1000-2000 sairastunutta kohden. Ja tähän on tietysti varsin suuri kuolleisuus myös, ja jos sitä selviää hengissä, niin osalle jää pysyviä vaurioita. Merkitystä on tietysti sillä, että minkälaisessa maassa sä sairastut tähän tuhkarokkoon. Jos olet kehitysmaassa, niin silloin se kuolleisuus on varsin suurta, kun tulee tämmöinen vakava tautimuoto. Ja sitten tuhkarokolla on erittäin tämmöinen harmillinen, hitaasti ilmenevä jälkitauti, joka on tämmöinen harvinainen sinällänsä, voi tulla vasta 70 vuottakin tuon tuhkarokon sairastamisen jälkeen. Ja siinä tapahtuu niin, että tässä syntyy tämmöinen etenevä keskushermostotulehdus. Arvio on ollut, että noin 100 000 sairastuneesta, mutta jopa siis 4-11 tapausta 100 000 sairastunutta kohden olisi näitä tämmöisiä SSPE-tauteja. Ja näyttäisi myös siltä, että sitä suurempi riski, mitä varhaimmin tähän tuhkarokkoon sairastuu, niin sitten tälle harmilliselle jälkitaudille. Ja tämähän johtaa siis vammautumisen kautta aina kuolemaan yleensä muutamissa vuosissa. Ja tuhkarokkoa vastaan voidaan siis taistella menestyksekkäästi sitten rokottamalla. Ja kaksi rokotusannosta antaa yleensä ihan hyvän suojan ja pitkäaikaisen suojan tuhkarokkoa vastaan.
koska se sairastunut erittää sitä virusta erittäin tehokkaasti, niin se yksi tämmöinen sairastunut tuhkarokkopotilas testaa kaikkien läheistensä, erityisesti perheenjäsenten suojan. Jotta se tuhkarokko voidaan hävittää ensinnäkin maasta ja pitää sieltä pois, niin rokotuskattavuuden tulee olla erittäin korkea ja pitkää. Ja tuhkarokko esiintyy siellä, missä rokotuskattavuus on matala, tai siellä, missä se laskee. Tässä näkyy tämmöinen vanha historiallinen kuva tuhkarokosta, kuinka se on meidän kirkon kirjoista taitanut tämä asia aikanaan selvittää, ja siitä on tehty hienot tämmöiset käppyrät, että tuhkarokko esiintyi aina tämmöisinä jaksoina, erittäin isoina epidemioina Suomessa silloin hamassa historian havinassa jo. Miten tuhkarokko sitten hävitettiin Suomesta, niin tuhkarokkorokotukset sinällänsä aloitettiin 1974 ja annettiin neuvoloissa 1-vuotiaille. Tämmöinen monovalenttirokote, eli jossa oli pelkästään suoja tuhkarokkoa vastaan. Ja sitten meillä otettiin käyttöön MPR-rokoteen rokotusohjelmaan 1982, ja heti jo alussa aloitettiin tämmöinen 2 annoksen sarja, niin lapset rokotettiin tuolloin sitten 1,5-vuotiaana ja 6-vuotiaana. Ja tämän aloittamisen jälkeen erityisesti niin sitten nähtiin, ja jo tuolla tietysti, että tuhkarokko lähti laskemaan heti, kun aloitettiin jo monovalentilla rokottamaan niin sanotusti, ja tuhkarokkoepidemiat hävisivät, ja sen jälkeen 1990-luvun puolivälin jälkeen, sanotaanko näin, niin meillä on esiintynyt enää ihan tämmöisiä yksittäisiä satunnaisia tautitapauksia yleensä vuositasolla. Ja nimenomaan tässä tietysti sitten tämä väestön oma immuniteetti, eli ihmiset, jotka ovat sairastaneet aikana tuhkarokon, niin ovat sille immuuneja, eli vanhempi ikäpolvi on sillä tavalla suojassa tuhkarokolta, ja sitten nämä MPR-rokotukset suojaavat meidän väestöämme muuten ja lapsiamme. Mutta kuten tuossa Tanelin esityksessä edeltävästi kuultiin, niin MPR:n ykkösrokotteen kattavuus siellä pienillä lapsilla, niin se on ollut aikaisemmin parempi kuin mitä se nyt on. Et me ollaan pyöritty siellä 98% tuntumassa siinä kattavuudessa, ja viime aikoina sitten ei olla saavutettu edes sitä kattavuutta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun se tuhkarokko on todella tarttuva, niin jotta se tuhkarokkoepidemiat voidaan hävittää ja pitää pois maasta, niin kattavuuden tulee olla hyvin korkea, yli 95% tai mieluummin jopa yli 97%. Mutta äskeisestä taulukosta voi vetää siis sen johtopäätöksen, että tuhkarokolle altista väkeä on myös Suomessa. Että siellä on tietysti niitä lapsia, jotka ei ole vielä ikänsä puolesta ehditty rokottaa. Siellä on henkilöitä, joille ei perussairauden tai sen hoidon takia voida antaa MPR-rokotetta, joka sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia. Tai sitten, että se ensimmäinen annos jää antamatta vuosittain pienelle osalle siitä ikäkohortista, sitä saatetaan haluta lykätä sitä MPR-rokotetta, tai voi olla joku elämänkatsomus, jonka takia sitä ei haluta ollenkaan. Tai sitten rokotusta on siirretty, vaikkapa sairaana takia on sun unohtunut, ja osassa tapauksista neuvolakäyntiä on siirretty ja sitten unohtunut se ensimmäinen annos. Ja kun sitä vuositasolla sitä rokottamatontakin lapsia on siellä joukossa, niin myös Suomeen voi syntyä tämmöisiä paikallisia taskuja. Ja muistutukseksi sitten vaan se, että tätä tuhkarokkoa on ihan meidän kotiovella, että ei pelkästään kehitys- ja kaukomaissa niin sanotusti. Tässä näkyy tämmöinen overall-karttakuva WHO-sivulta otettuna, ja kuten huomaatte, niin kyllä punaisella vai aika tiukalla punaisella värillä siellä Eurooppa komeilee valitettavasti tässä tuhkarokkokeisi-karttakuvassa. Tähän on monia syitä. Meillä on Euroopassa liikkuvaa väestöä, meillä on erilaisia kulttuureja ja uskomuksia, ja mä oon luotellut tähän diaan joitakin tämmöisiä tiettyjä tekijöitä, jotka ovat vaikuttaneet siihen, että tuhkarokko on nyt päässyt täällä Euroopassakin lehahtelemaan. Tietysti kaikki tämmöiset poikkeusolosuhteet, kriisit, sotatilat vaikuttaa, maahanmuuttajat, pakolaiset, turvapaikanhakijat, kaikki muut liikkuvat väestöt, osat, joita niin kuin tavallaan, joilla voi olla suojavajaa tai eivät ole päässeet rokotuksiin. Sitten voi olla tällaisia kulttuurillisia ja uskonnollisia uskomusasioita, paikallisia esikuvia, vaikuttajia, ja tämä Wakefieldin aikaan sama MPR-rokote ja autismikohu tietysti vaikuttanut Euroopan tasolla aika paljonkin. Ja sitten on vielä ihan tämmöiset erilaiset tavat toteuttaa rokotuksia erilaiset taloustilanteet maissa, jotka voi vaikuttaa MPR-rokotusten niin kuin kattavuusasioihin. Ja siellä poikkeuksetta, missä MPR-rokotuskattavuus laskee tai on matala, niin siellä poikkeuksetta esiintyy kyllä myös sitten tuhkarokkoa. Ja
Meillä on siis ollut tuolla Euroopan tasolla pienempiä ja suurempia epidemioita, ja ne ovat koskeneet niin Länsi- kuin Itä-Eurooppaa. Tässä oli vielä ihan kartta, tai tämmöisenä kuvana muistutus tästä, että meillä on tällaisia erilaisia ryhmiä, joissa sitten rokotuskattavuus voi eri syistä johtuen olla matala, vaikkapa ihan syrjinnän takia tai sitten omasta halusta. Ja pieni tämmöinen infograafistyyppinen kuva tästä tuhkarokosta Euroopan alueella, mitä se on joskus ollut. Ensiksi saatiin reipas väheneminen tuhkarokkotapauksissa, ja sen jälkeen sitten 2000-luvulla niin tilanne on alkanut näyttää aina vaan vähemmän ja vähemmän ruususelta. Tuhkarokon hävittäminen on periaatteessa ihan mahdollista, koska ihminen on tuhkarokkoviruksen ainoa isäntä. Tarvitaan kuitenkin se korkea rokotuskattavuus ja ihan maailmanlaajuisesti, jotta näin voidaan tämmöinen tavoite voita saavuttaa. Otan tähän tämmöisestä TESY-raportista napatut luvut pikkasen teille näkyviin. 2011 tilanne oli Euroopassa tämmöinen, mitä voisi sanoa, yksi näistä Euroopan mustista tuhkarokkovuosissa, jolloin raportoitiin yli 30 000 tuhkarokkotapausta. Ja tämä raportointihan on aina vähän tämmöistä jäävuoren huippua, että ihan kaikkia tapauksia ei tietysti raportoidakaan, että se raportoidut luvut esittää tietynlaista kuvaa siitä tuhkarokkotilanteesta. Tällöin oli eri alueilla Euroopassa ongelmia, ja isoin ongelma oli juuri tuona vuonna Ranskassa. Ja aina kun siellä esiintyy sitä tuhkarokkoa, niin sitten alkaa tulla myös näitä kuolemia ja aivotulehduksia, vakavia keuhkokuumeita, jotka johtaa sairaalahoitoon. Ja sitten se, mikä siellä on aina merkille pantava, on se, että kun tarkistetaan rokotustietoja näistä sairastuneilta, niin yleensä noin valtaosa niistä on täysin rokottamattomia, ja osalla on sitten yhtä, joskus jopa siis kahta annosta. Ja jos on rokotettu sairastuu, niin taudinmuoto on yleensä sitten onneksi laimeampi. No, miten tämä heijastui Suomeen? Tässä näkyy tämmöinen karttakuva tai kaaviokuva tästä, miten meillä ensiksi hävitettiin tuhkarokko Suomesta, ja sitten kuinka se sitten palasi tällöin vuonna 2011, jolloin meillä ensimmäistä kertoja pitkiin aikoihin oli myös vähän näitä endemisiä, eli kotoperäisiä tartuntoja, eli ne muutamat keisit tartuttivat sitten lähiympäristössänsä sitä tuhkarokkoa. Ja tällöin oli siis 27 tuhkarokkotapausta, ja ikäjakaumaa kuvataan tässä diasarjassa, ja tosiaan sitä, että tavallaan niin kuin saatiin näitä kotoperäisiä tartuntoja. Mutta tämä aiheutti erittäin mittavat selvitys- ja torjuntatoimet, ja tästä meillä tulee vielä vähän erilainen, eri esitys tästä, että miten sitä tuhkarokkoa torjutaan ja minkälaista on ne epidemia-epäilyn tai tuhkarokkokeisi-epäilyn stepit, mitä siellä pitää käynnistää, jos tämmöistä tuhkarokkoepäilyä ilmaantuu. Rokotusohjelma muuntuu tarpeen mukaan, että siinä torjunnassa ei voi herpaantua. Ja ennenhän meillä siis annettiin MPR-rokote 1,5 vuoden iässä, alle puolivuotiailla äidiltä saatu suoja, kyllä vähän suojaa, ja sitten se heikkenee iän mukaan. Mutta kun tuo Euroopan tapahtuma 2011 vuosi oli niin huono, niin sitten jo suositettiin tätä rokotusten aikaistamista sieltä 1,5 vuoden iästä tähän 12 kuukauden ikään. Ja niin tätä sitten myöhemmin vielä arvioitiin, että näin todella kannattaa ja voi tehdä, että myös 1-vuotiaana rokotettujen vasta-ainetutkimukset on hyvät ja näin poispäin, että hyvä suoja saadaan, jos rokote annetaan siinä iässä. Ja sitten on ne tietyt omat ohjeet näistä alle 12 kuukauden ikäisten rokottamisista. Ja vielä tämmöinen karttakuva otettuna ECDC:n verkkosivuilta, jossa on siis tämmöinen atlas, tartuntatautien niin kuin tilanteesta kuvaava atlas, joka on aika kätevä työkalu, että sieltä voi käydä tarkistamasta eri tartuntatautien tilannetta Euroopan tasolla. Tämä on semmoinen interaktiivinen, että kun tuommoisen punaisen pallukan päälle menee, niin näkee itse asiassa sen alueen niin kuin tässä tapauksessa tuhkarokkoraportoidut määrät. WHO:n tavoitteena on ollut hävittää tuhkarokko Euroopasta vuoteen 2015 mennessä alkuun alkaen, mutta sitten jouduttiin tietysti asettamaan uusi tavoite, joka asetettiin vuoteen 2018, mutta ei toi tilanne nyt tällä hetkellä senkään tavoitteen suhteen näytä kovin hyvältä. Ja prosentuaalinen osuus ikäryhmittäin, voisi vaan sanoa tästä kuvasta sellaisen, että kun sitä tuhkarokkoa alkaa esiintyä alueella, niin se on aluksi, voi olla esimerkiksi tuolla nuorissa aikuisissa, mutta se painopiste alkaa siirtyä aina sitten sinne pienempiin ikäryhmiin, että sitten loppujen lopuksi on vaarassa ne alle 1-vuotiaat, joita harvassa maassa ylipäätänsä Euroopassakaan rokotettaisiin, että useimmiten Euroopassakin rokotukset annetaan siellä 1 vuoden iässä tai sen jälkeen.
Ja muistutus vaan siitä, että aina näihin epidemioihin liittyy sitten kuolleita, ja kuolleet on usein sitten niitä heikoimmassa asemassa olevia, vaikkapa immunipuutteisia tai muuten perussairaita. Rokottamisessa ja torjuntatoimissa ei voi siis herpaantua. No, 2011 jälkeen meillä tilanne palasi sitten ennalleen, ja ollaan menty niin kuin sillä tyylillä, että noin 0-5 tapausta enimmillään on ollut vuositasolla näitä yksittäisiä tuotuja tuhkarokkotapauksia. Mutta se johtaa sitten ripeisiin selvitys- ja torjuntatoimiin, ja mittavuus riippuu tilanteesta. Siis rokottamisessa ei voi siis herpaantua, että siellä osa väestöstä on toki suojassa, siis kun on sairastunut itse tuhkarokon, mutta sitten meillä voi olla tämmöisiä 60-70-luvun vaihteessa ja 70-luvun alussa syntyneitä, joilla se suoja voi olla vajaa, että ne ei ole ehtinyt välttämättä sairastaa itse tuhkarokkoa, ja sitten taas eivät välttämättä ole saaneet riittävästi rokotusannoksia. Ja kyllä tämä aktiivinen rokotussuojan tarkistaminen ja tarvittaessa rokottaminen on ihan järkevää nyt siellä kuntatasolla, että ainakin kaikki matkalle lähtijät ja tässä on muutamia muitakin ryhmiä, joita niin kuin nyt on vähän tehostettu, että mitä kannattaisi siellä bongata ja keitä pitäisi pyrkiä sitten tarvittaisi rokottamaan. Pikkasen siitä MPR-rokotteen turvallisuudesta, kun se aina kummittelee siellä täällä ja voi vaikuttaa tähän rokotuskattavuusasiaan erilaiset huhut ja epäilyt ja tämmöiset asiat. MPR-rokotuksella ei siis ole yhteyttä siihen autismiin, että tämä oli semmoinen brittiläisen tutkijan tekemä hypoteesi, joka julkaistiin Lancetissa, ja siinä oli tutkimuksessa 12 lasta ja siinä ei ollut verokkeja, ja tämä poiki semmoisia julkaisuja ja mielipidekirjoituksia, vaikutti erityisesti Euroopan tasolla MPR-rokotuskattavuukseen muun muassa Isossa-Britanniassa. Ja sitten vihdoin viimein reilu kymmenisen vuotta, niin Lancet poisti sen julkaisun ja ilmoitti, että tutkija oli väärentänyt tuloksensa, tätä tulostahan ei ole missään pystytty toistamaan, että 2000-luvulla sen sijaan on julkaistu useissa eri maissa ja laajojakin tutkimustuloksia, jotka ei tuo väitettä tätä väitettä. Eli ei ole yhteyttä sit autismiin, ja tässä on vaan kyse siitä, että rokotuksissa ja autismissa, että tavallaan kahdesta erillisestä tapahtumista, jotka ajoittuu vain samaan ikäkauteen, ja ihmiset helposti pyrkii yhdistämään sellaiset asiat, ja kun autismin synty ei ole ollut selvää aikaisemmin. Sen sijaan, mikä riski siellä sitten on, jos niin jättää itsensä rokottamatta versus kun ottaa rokotteen, niin on 3 dian tähän koonnut näitä jälkitautikomplikaatioriskiä, 100 000 tartuntaa versus 100 000 rokotettua kohden. Ja kyllä tässä nähdään, että millä puolella ne riskit ovat esimerkiksi tuhkarokon sairastaneiden suhteen. Vastaavasti MPR-rokote suojaa myös sikotaudilta. Ja tässä on esitetty nämä luvut ja sitten myös vihurirokolta. Ja kyllä se aina se tautiriski on siellä ja vammautumis- ja kuolemariskit ovat nimenomaisesti siellä oikean sairastetun taudin puolella. MPR-rokotuksen voi turvallisesti antaa lähes kaikille, paitsi meillä on tietty ryhmä, mitä ei rokoteta elävillä heikennetyillä taudin aiheuttajia sisältävillä rokotteilla. MPR-rokote ei sisällä kananmunan proteiineja, ovalbumiinia, johtuen siitä tavasta, millä tavalla rokote tehdään. Eli kananmunan ovalbumiinilla allergiset voidaan rokottaa ihan normaalisti etukäteen, mikä altistaminen tai testaaminen ei ole tarpeellista. Näin. Lisätietoa sitten löytyy aina meidän rokottaminen sivustolta, ja sieltä löytyy isot paketit myös MPR-asioihin ja MPR-rokotteeseen ja tuhkarokkoon. Ja muistakaa myös sitten tietysti infektiotautien sivusto. Näin. Tässä oli tämmöinen esitys tuhkarokkoasioista.